No niin, nyt on ensimmäinen etappi takana. Lauantai päivä siinä vähän huonosti nukutu yön jälkeen kuitenkin. Ruo vähän jänskätti kuitenkin. Ensi töikseen vähän tarkasteltiin kuntoa, mitkä se oli mennyt. Se oli samanlainen varmaan kuin illalla, vähän sanallisesti oli kuivunut vielä, eikä se niin missään myös pahalta näyttänyt siinä. Ehkä pikkasen tyhjä vielä kuitenkin, että vaikka se oli tankattu, mutta edelleen niin se oli tyhjä. Kyllä se niin painokin toisaalta kertoi sitä jo silloin edellisen iltana, kun katsoi, että se ei nyt ihan supertäys missään myös ollut. Siinä katsottiin kondikset ja ei mitään muuta. Pikkasen lepoa meni makoilemaan uudestaan jalat ylhäällä ja sitten pitikin alkaa jo maalailemaan vähän värejä siihen. Siinä lyötiin värit päälle, laitettiin mulle ja Matiakselle, niin Matiakselle värit päälle ja se kaksi kerrosta riitti, että sitten väristä tulee aika tumma tuolla tyyliin. Hyvin meni, sitten kuivateltiin ne ja vähän vaatetta päälle ja makoiltiin hetki ja sitten pitikin jo lähteä aamiaiselle. Ja siellä tosissaan sen takia, kun se kroppa ei ollut nyt täyttynyt ainakaan liikaa, sanotaan näin, niin päätettiin sitten, että jatketaan vähän sitä hiilaritankkausta. Matolla oli eri kuvio siinä kuin mulla, että mä sitten söin sieltä kaikkea semmoista sopivaa, mitä mä katsoin, että mä niin kuin ikään kuin pystyn syödä, että ruoka-aineet ei hirveästi poikkea siitä. Käytännössä siellä tuli maissia ja riisiä syötyä ja sitten jotain gluteenittomia leipiä. Siinä oli löytyi ihan kiva silleen tuolla hotellissa. Oli tämmöinenkin vaihtoehto, että taisi tyhjentää sen koko kuvun sieltä, missä oli kaikki gluteenittomat tuotteet. Sitten aamiaisen jälkeen niin takaisin huoneeseen ja pakattiin kimpsut ja kampsut hotellista ja kuitattiin itsemme ulos ja kisapaikalle. Et siellä oli niinku pitkästä aikaa nyt sitten fiilikseen pääsi siinä, kun ovesta tuli sisälle katsoa, että siellä muu porukka oli jo paikalla. Et me tultiin sinne jälleen kerran vähän myöhässä. Et siellä oli jo nimet oli huudettu ja kisanumerot jaettu. Ja no, saatiin sen omat numerot ja tehtiin pikku makupaikat siihen. Ja siellä oli aika paljon aikaa nyt odotella ennen kisan alkuun kuitenkin, että me oltiin viimeinen sarja. Tavallaan yleiset, ketkä kisasi nyt, kun siinä meni sitten. Siellä oli tulokkaita junioreja, mastersseja ja näin poispäin. Ja siellä osassa noissa sarjoissa käytiin kuitenkin alku- ja loppukilpailut, kun kisajia niin sanotusti riitti. No siinä sitten jossain vaiheessa niin piti vällyt laittaa pois päältä ja alkaa vähän pumppaa lihaksiin painetta. Painetta, ettei muuta kuin kuminauha kassista ja veri kiertämään, se oli ihan kiva fiilis kuitenkin. Sillä jännitti ihan pirusti, että se niinku vaikutti selkeästi kyllä tuohon lava esiintymiseenkin sen huomasi. Plus sit se, että tuon poseeraamisen harjoittelu oli tietystä syystä niin ollut vähän vaikeata viimeiset niinku pari-kolme viikkoa, ennen kisoin 4 viikkoa itse asiassa tiettyjen asentojen osalta. Mutta se niinku, kyllä se oli se kiva fiilis, että siinä vaiheessa kun mentiin siihen jonoon sitten, niin fläbärit pois jalasta ja kuminauhat huoltajalle siihen, niin ja sitten lähdettiin jonossa sinne stageille. Tosissaan oli kiva pitkästä aikaa päästä lavalle ja vaikka sitä vähän jännittikin sitä esiintymistä ja sen huomasi, että se ei näyttänyt sieltä kuin piti missään nimessä, niin kuin itse asiassa lavatyöskentely. Ja sitten oli ongelma se, että jotkut asennot, mä en välttämättä tiedä poseerasiksi menen niin kuin huonosti, vaan poseerasin väärin, siis siinä mielessä väärin, että ne olisi pitänyt alun perinkin tehdä eri lailla. Ja mä poseerasin niin kuin suunnitelma oli, mutta suunnitelma oli väärä. Että se, että vaikka ne on näyttänyt tietyt asennot tietyllä tavalla niin kuin salin pukuhuoneessa hyvältä, niin niihin pitää nyt tehdä muutoksia sitten. Että se on oikeasti se lavalla parempi poseeraa eri lailla. Että sit ei muistanut tavallaan viime kisossa niin kauan mä itse asiassa tein ne silloin. Monet niistä asennoista just, että ne muutettiin silloin, kun me dietillä harjoittelin, niin kuin me nyt teen lavalla, mutta ne muutettiin sitten kisaan yksinkertaisesti erilaisiksi ja et siinä vähän meni metsään, mutta ei se mitään. Niin, saa muutoksia, että se poseeraaminen on kuitenkin semmoinen homma, että se on helpompi muuttaa, kuin se, että polttaa tässä nyt yhtäkkiä sitten 4 kiloa rasvaa. Ja lisää ehkä semmoista itsevarmuutta siihen esiintymiseen ja vähän sitä niin kuin nautiskelua, mutta semmoista niin kuin
tietyn tyyppistä itsensä esille tuomista enemmän. Et mä uskon, että toi kisan jännitys tuossa vähän niin kuin karisi nyt taas pois. Mutta sitten se näkymä siellä lavalla ylipäätään, en ole missään nimessä tyytyväinen siihen. Ja yksi syy ihan kylmästi on toi värihomma, että toi... Miten tämä nyt muotoilisi nätisti? Jan Tana, niin on mun kohdalla, niin... No, sanotaan se nätisti nyt. En mä viitte tuoda niinku se päässä, mutta se väri ei ole mua varten. Että tota noin... Ja siis se oli katastrofin näköinen päällä. Ja se näytti aivan hirvittävältä niinku siellä lavalla. Ja missään nimessä tossa ei ole kyse siitä, että se olisi laitettu väärin, koska... Matiakselle laitettiin ne... Meillä laitettiin yhtä aikaa ne värit, siis ihan samalla tavalla. Toisella se näyttää ihan erilaiselta kuin mulla. Sottas veti vihreäksi sieltä täältä aivan laikuille. Ja jotenkin se söi sen erottuvuuden ihan täysin. Et niin kuin, sitä huolestutti itse asiassa jossain vaiheessa siinä alku- ja loppukilpailun välissä, että onko niin kuin nestettä tullut kroppaan yhtäkkiä jotenkin hämärästi. Ja mä uskon, että se oli enemmänkin se värihomma, koska niin kuin 5 minuuttia kisan jälkeen pestiin se väri veke. Ja katsottiin se kondis, niin se oli ihan erinäköinen taas sitten. Se oli sama näköinen kuin ennen värien maalaamista. Että se ei niin kuin, tuskin se neste lähti siitä kropasta pois siihen suihkun myötä. Että se niin kuin, toi väri ei vaan sovi yksinkertaisesti mulla. Ne onnelliset, kelle se sopii, niin ei se mitään kuin helppo käyttää. Mutta niin kuin, ei todellakaan ei ole mun kohdalla niin kuin enää vaihtoehto toi. Mutta tosissaan siinä poseeraaminen, siihen parannusta ja sitten samoin se vapaa-ohjelma nyt. Se oli jo tiedossa, että sitä, sen suunnittelun tekeminen ja varsinkin harjoittelu niin ei lievästi viime tinkaan. Että se ei ihan selkärangasta tullut. Että tota, siihen, sitä pitänyt jumpata ahkerasti nämä jäljellä olevat viikot. Mutta kaiken kaikkiaan se lavakokemus oli kiva kokemus. Tykkäsi esiintyä. Se oli hyvin porukkaa katsomossa. Se oli tosi hyvä fiilis. Kilpailijoiden kesken jälleen niin kuin aina ennenkin ollut. Ja se sai kannustusta lavalla ja kiitos kaikille, jotka olitte siellä katsomassa ja kannustamassa. Oli paljon omia kavereita, mutta sitten oli ihan, sai niinku kautta rantaa ja sitä kannustusta ja kisafiiliksen nostatus siellä. Se on tosi kiva, ihan vilpitön kiitos kaikille, jotka siellä oli. Ja tosissaan, se oli aika nopea homma, koska alkukilpailu ei erikseen käyty. Ja vertailu ei kai hirveästi ollut, mutta niin kuin... Hyvä näin. Täällä on kisakausi saatu nyt korkattua lavahommien osalta ja tota noin, vähän ristiriitaisen fiiliksen tietyssä mielessä, mutta tota noin, tästä pitää parantaa. Sitten kisan jälkeen niin siinä pääsi vähän rentoutua ja omat sarjat ohi ja noin poispäin. Pikkasen päästiin syömään hyvin maltilla, eli tuossahan oli alustava suunnitelma, oli kun dietille lähdettiin, niin tähtäin asetettu vielä näiden Turun kisojen niin kuin vähän yli. Ja sen suunnitelman mukaan mentiin, että se ei todellakaan lähdetty niin kuin mässäilemään, vaan idea oli se, että dietti jatkuu saman tien. Ja niin siinä tehtiin, että sieltä sitten illalla tuli kiva tieto, että on EM-kisapaikka on varmistunut, eli 3 viikon päästä, niin olisi Espanjaan lähtö. Ja sitä ennen siihen mahtuu sitten yksi välietappi, eli tästä viikon päästä niin on Oslo GP, mikä tulee olemaan tosi kova kisa. Et se on varsinkin mun osalta, niin lähden kisaa sinne kehonrakennuksen puolelle. Ja siellä tulee todella, todella kovaa, siellä on niin kuin ihan, voisi sanoa, että EM-mitalistin tasosta porukkaa vastassa. Sinne ei millään niin ennakko-odotuksella voi lähteä, mutta on semmoinen tietty tason mittari ja haaste, ja niitä mä haluan. Niin sinne lähdetään taistelemaan. Ja tosissaan sen mukainen ruokailutkin sitten, että hyvin rajoitetut hiilarit, ja meikäläinen veteli siinä jonkunnäköistä kananmuna pohjalla olevaa vihannesmättöä siinä, että se näyttää hyvältä ja maistuikin tosi hyvältä, mutta ei tossa annoksen semmoiseen 2 pellillistä semmoista hässäkään, se taisi olla yhteensä 60 grammaa hiilareita. Eli ei ollut todellakaan, niin kuin, ja purkkiraajuusto, että siinä oli mun kisan jälkeiset niin kuin mässäilyt. Matias sentään pääsi McDonaldsiin syömään, mutta vähän erilaiselle ekskursiolle sinne kuin mitä vissiin olisi yleensä ollut. Eli tota noin, siinä tämä meidän valmentaja joutui vähän
No siellä tehtiin tämmönen jako, että toinen söi pihvit ja toiset, niin toinen sitten kaikki hiilariherkut. Näin mä vähän kuulin, mä en ollut itse mukana, mutta ollut varmaan ihan mielenkiintoinen vierailu sinne, mitä henkilökunta on miettinyt siinä vaiheessa. Homma jatkuu tossa tosissaan eteenpäin sen 3 viikkoa. Viikko ensimmäiseen tavallaan taas välietappiin ja sit siitä sitten Espanjaa sinne varsinaiseen pääkisaan. Elikkä kaikki niin tuntas tekee, että se kunto saataisiin vielä paremmaksi sinne ja viilataan ne yksityiskohdat vielä entistä paremmaksi, mutta siitä myöhemmin. Tää oli ensimmäisen testin osalta tässä. Ja niin kuin sanoin, matka jatkuu. Moi moi. No niin.